jäätä, tullaan isot hallit. Joo, tosiaan kello on 21.34. Mä ajoin Jyväskylästä tänne Rovaniemelle ja nyt me lähdetään Rovaniemeltä sitten tuon tankkaamisen kautta niin kohti Ruotsia. Isoja kaloja varmasti tulee paljon. Otetaan päikkä, kun viime yö on valvottu koko ajan. Kauan kun ollaan vettänyt putkeen? Se riippuu, milloin sä oot herännyt edellisenä. Kuule. Joo, kyllä tässä on jo aika paljon.
saatanan tuppula tärppi. Oi saatana, kun on riski, kaveri. Me päästään, kaveri. Joo. Mä varmaan pitää sitä harrikasta. Joo. No niin, sit tässä toinen onkin vielä. Mikäs se täällä? 100 metriä siinä. Ei tule! Tule! Kato mikä torpe. Aalto tulee perään. Mä sammutan tänne.